Eli hei vaan kaikille. Tässä on tämmönen hyvin pieni, nopeahko Dress to Impress-video, missä on silleen oikeastaan pientä ehkä seikkailua periaatteessa, mutta joo. On mukana myös kaveri, joka on ollut useamminkin jossakin Roblox-pelivideoissa. Joo, nyt 5 sekuntia niin pääsee sitten asua tekemään. Ja kyllä, olen pelannut aikaisemmin, mutta voisin tehdä nyt, jättelin vaan nyt videota. Miss Universe. Niin, totas. Ja sano väri. Ota liila. Mä nyt en oo ihan 100 varma, mikä tää teema oli. Osaatko sä sanoa? Oliko se tekis silleen? Hyvin siis semmonen niinku, et millä sä menisit johonkin niinku kaavaan. Joo. Oi. Nyt mä oon itse ainakin saanut tää. Se on ihan hyvin valmiiksi. Mun korvat. Ois voinut periaatteessa tuon. Joo, oli. Tää on kyllä ihan hieno. Au. Nyt on kyllä aika paljon kaikkea. Mut sullakin on kyllä ihan hieno tää assu lopulta. Tää ainakin puhuu suomea näin. Ja tässä on sitten tää mun oma. Eli näin mä jo ekalla kierroksella niinku kakkoseen, että sitä vaan onnistu. Oi, mitä tossa tapahtui? Lensin tolleen inkoamalla. Ja nyt seuraavana teemana on kostumeparty. Haluan tehdä joku hahmo, mutta en osaa keksiä mikä. Mä vaan plähkäilen täällä, mitä jos päästä tekemään. Mä mietin, että jos mä tekisin Sirenin tai joku niinku märäneen. Se voi olla kyllä hyvä idea. Itsehän märmäsin. Joo. Okei, mä unohdin sen. Mä unohdin sen ehkä olla forum. Täällä on kyllä vähän kiva. Halloween!
tehnyt vai? Se on hyvä. Joku teki Sailor Moonin kai. Noin, nyt on... Sitten tämä on mun nämä. Minion! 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 Nyt on kyllä aikamoinen. Joo, Reijoina sinä Coast. Vai? Vai onko se teki sille jotain ehkä puhalleen olo siitä tai sellaista, en ole ihan varma. Tossa noin jotain. Tää oli ihan valkoisena. Täällä on kyllä paljon nyt näköisesti vaaleitakin. Mä en tosiaan löytänyt sitä hyvää naamaa tähän. Ei minä oikein löytää. Nyt on sun namaa. Aika muista. Ja nyt tulee mun nämä. Ja voittajat on... Ja tässä oikeastaan nyt oli tämä video. Mutta toivon kuitenkin tykkäsit tästä videosta ja sanoisin hei hei!